Morjesta vaan, Nallu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänäpäin taas jatketaan RTGtä, pelataan livepeli Food Champions ja Food Champions aukee ihan just. Nytkö kahden viikon tauko? Joo, Food Championsista pidettiin ja nytten taas takaisin siellä. Mitä kaikkea tässä on tapahtunut, niin olen muun muassa rakentanut tämän yhden Food Draftin, ei mitenkään ihmeellinen, ihan totta puhuen aika huono Food Draft, että toivottavasti Eusebio pystyy sitten kärräämään tuonne. Miksi mä tein Food Draftin, niin sen takia, että mä sen sai ilmatteeksi täältä näin Futsvapeista, kun teki 6 maalia, ei Futsvapeista vaan Weekly Objectiveista, 6 maalia HP-pelaajalla. Mä vaan menin yhteen Food Champions, vaan Squad Battles peliin ja pistin Teemu Pukin sinne ja pukkiin 6 maalia. Sain ilmaisen Draft Tokenin ja heitin sen tonne ja tollanen sieltä tuli. Mutta mitä kaikkea muuta, no tiimi on edelleen toi Ibramatin poijes, musta vaan tuntuu, että toi toimii paremmin. Raul on parempi ST:nä kuin Käminä, ainakin mun mielestä. Mitä muuta, no EA on dropannut tänne vähän uusia SPC:itä. Carlos Velan playerista mä oon ihan kiva kortti ja aika halpakin vielä, joten jos haluatte hyvän vaihtopelaajan, niin kannattaa ihmisessä tehdä toi. Sitten Karim Benzeman UCL Moments-kortti 2012-2013. Ei ole liian kallis, mutta en sitä tiedä, että milloin on pelissä. Sitten tuli niitä Eurooppa-liiga SPC:itä ja joo, siinä oikeastaan olikin. Sitten tosiaan vielä nämä UCL SPC:t, näitä tuli tiistaina vai keskiviikkona. Eli ihan normi UCL Upgrade SPC:itä ja sitten UCL Premium Upgrade SPC, eli antaa tänne 83 reitteet UCL-tiimin, eli pelkästään UCL-kortteja, niin saa jonkun noista korteista. Champions League Man of the Match, Road to the Final tai Team of the Tournament-pelaaja. Ja nämä on todella kalliita, näitä ei ole vörttejä tehdä. UCL-kortteja hinnat on tämän takia räjähtänyt ihan käsistä. Et esimerkiksi jotkut pari pelaajaa, kenellä mä olen treidannut, niin nyt tämä on oikeastaan mahdotonta treidata näillä pelaajilla, koska toi SPC, nämä on ihan tajuttomia, siis Wijnaldum on extinct, Aurier on extinct, Nachokin taitaa olla extinct, eikö vaan olekin. Joo, Nacho on extinct, Pitsi on extinct, sitten joku Cancelo, tääkin on semmonen, kenen hinta ei olisi tullut menee ylöspäin, mutta se on. Tääkin on helppo 20 tonnia, ja noi vaan on niinkun toi SPC, sitten kun se lähtee pois, niin sitten pystyy taas jatkamaan noilla uusilla korteilla treidaamista, mutta tällä hetkellä se on todella hankalaa, koska noi SPC on tehnyt noista pelaajien hinnoista ihan typerät, niin ei voi mitään, mutta koska mäkin halusin saada yhden sellaisen tehtyä, niin mä tein tämmösen yhden uusilla Premium Player-paketin, ja avataan se nytten ennen kuin mennään tuonne Food Champions-peliin. Eli tosiaan, joku noista 3 korttityypistä, ja siellä oli muutama, ketä mä mietin. Siellä on Messi, Neymar ja De Gea. Taisi olla ainoat. Van Dijkkin ehkä sinänsä. No en mä tiedä, mulla on se Player of the Month-kortti, mutta avataan tää tästä. Ei näistä ole porukka mitään ihmeen hyvää saanut, mutta jos mä vaikka saisin Vesimuki E-reaktio-paketilla vaikka Messin, miten olisi? Vesimuki E-reaktio-paketti, tosta noin lähtee. Okei, saadaan itse legenda Karim Benzema. Ajattelin, että olisiko Antoine Griezmann, mutta ei Griezmann olisi toisaalta ollut niin kuin paljon parempi, koska mä en oikein ole ikinä tukenut Fifassa Griezmannista. Mä en tiedä mikä siinä on, mulla vaan ei toimi se. Karim Benzema saadaan sieltä. Niin, no, Real Madrid ei oikein enää niin kuin Champions League pelaa, niin tää kortti ei saa upgradea enää, joten toi menee johonkin tulevaisuuden SPC:hen sitten joskus. En tiedä. Ei, siis tois voi olla paljon huonompi. Siellä on paljon huonompiakin kortteja saatavilla, mutta ei siinä. Sellainen paketti. Nyt mennään tähän Live Food Champions-peliin. Katsotaan, että miten tää sujuu. Tänään tosiaan on perjantai. Tänään illalla tulee uudet Weekly Objectivet ja siellä on Teemu Pukin Player of the Season-kortti tulossa. Mä tulen yrittämään tekemään sen. Mä yritän kaikkeni, mutta
saa sitten nähdä, että kuinka vaikeat vaatimukset EA sille tekee. Tässä on kuitenkin meidän ensimmäisen Foot Champions vastustajan tiimi. Muutetaan vähän tuolin asentoa ja sitten lähdetään pelaamaan. Toi Benjetter on kyllä aina inhottava pelata. Mä en yhtään tykkää. Ja toi Vidal on kans todella hyvä. Mulla on pari kertaa tullut se vastaan ja todella hyvä kortti, mutta tästä näin. Pitkästä aikaa Foot Champions peli. Katsotaan, että miten tää peli lähtee kulkemaan. Ronaldo nyt taas backii tiimissä ja olen jonkin verran tosiaan nyt, mä oon viimeisen kahden viikon aikana pelannut Division Rivalsia vaan just sen verran, että oon saanut ne rankki kolmosen palkinnot, koska Division kakkosen rankki kolme palkinnot on paremmat kuin rankki kakkoset, ainakin mun mielestä niin kuin pakettien osalta. Ja mä otan mieluummin ne Untrade-paketit aina, koska satot siellä varten paketteja säästöön, niin se on ihan kiva, mutta nyt on heti maalinteko paikkaa Raul. Nyt vaan iske maali ja Raul iskee siitä 1-0. Näin alkaa tää Foot Champions todella hyvin. Raul pääsee siitä iskemään 1-0. Ei tää ainakaan puolustajana mikään huikee tää mun vastusta ole. Vähän helposti veti ton Kurtsovan pois tosta. Ja vauhdikkaasti alkaa. Mutta tosta olisi hyvänäköinen hyökkäys nyt. Ei, Matheuselle ei saatu pallon, mutta Ronaldo ei ihan päässyt. Siinä kun olisi Ronaldo päässyt palloon, niin olisi varmaan maali tullut. Se on sen verran kliininen viimeistelijä. Mutta ei vielä saada Ronaldolle ekaa Foot Champions maalia. Tälle versiolle Ronaldosta siis, että mullahan oli viimeksi Team of the Yearin aikaa mulla oli Ronaldo, mutta hän sitten päätyi listoille ja nyt sitten taas pelin paras pelaaja. Ainakin normikorteista. En tiedä mitä noi top tier ikonit sitten, että onko ne parempia kuin Rolle, mutta nyt on normirolle taas mukana. Ja Raul chippaako maalin? Kyllä chippaa, loistavaa veto Raulilta. Ja tuleeko heti rage quitti ekasta pelistä? Olisiko mitään? Heti rage quittiä vaan. Raul iskee siitä 2-0. Olisiko mitään rage quit? Olisiko mitään? Saatko helppo voitto heti alkuun? Kyllä saadaan. Heti saadaan aloitettua tämä Foot Champions todella hyvin. 2-0 voitto siitä ja mennään nyt vielä toiseenkin peliin, koska tämä päättyi näin nopeasti. Mä oon sitä 8 minuuttia kuvannut. Ei vitti siellä näin lyhkästä videota tehdä. Mennään toiseen peliin vielä tästä näin heti yhteen pötköön. Ja FIFA-videoita, niin niitä on nyt tullut niin kuin Ultimate-tiimistä varsinkaan niin kuin paljon viime aikoina. Pahoittelut siitä. Mä tiedän, että porukka tykkää edelleen katsoa niin kuin mun Ultimate-tiimin videoita. Ja siis siinä on vaan se, kun nyt ei ole mikä tuo viimeisin promo nyt olika? Mä nyt yhtään saa päähän, se oli Foot Birthday, niin Foot Birthdayn jälkeen ei ole tullut nyt niin kuin kontenttia sinänsä paljon. Ja sitten kun mä en just pelannut Foot Championsia, niin ei ole sen takia oikein niin kuin ollut paljon mitään, mitä tehdä Fifassa, niin ei ole vaan ollut niin kuin FIFA-videoita, mitä tehdä. Toki career mode on tullut tuttuun tapaan aina se 1 per viikko ja näin edespäin, mutta niin kuin, muuten ei ole Ultimate-tiimissä tullut tosiaan paljon, niin pahoittelut siitä. Jos nyt kun taas alkaa pelaa enemmän Foot Championsia ja näin, niin tulisi enemmän Ultimate-tiim-kontenttiakin. Nyt olisi hyvänäköinen hyökkäys, nyt vaan Rolle takatolpalle ja Raul ei pääse sinne, Alisson nappaa pallon ilmasta kiinni. Sen näkee sitten, kun totsit tulee, että mitä kaikkia kortteja siellä voisi olla, millä pelaisi. Sen näkee sitten, sitä on paha tosiaan ennakoida. Mutta tämä kaveri sai nyt sitten tuosta pelin ensimmäisen maalin. Mä oon ihan hyvin hyökännyt, mutta no ei oikein ole mitään linjoja auennut, mistä juosta sisään. Se on vähän huono homma. Mutta tää peli on vielä vasta alkumetreillä. Ei tässä ole mitään syytä vielä hätää, mutta nyt on pahan näköinen hyökkäys. Eikä mitään. Ferdinand pistää Hazardin istumaan. Ja NHL:ssäkin viime yönä saatiin pelattua noi viimeiset 3 ensimmäistä pudotuspeliottelukierrosta. Nyt on kaikki joukkueet aloittanut pudotuspelit ja Ronaldo, mikä ihme toi oli. Huhhuh, Ronaldolla on kyllä alkanut todella huonosti tää peli. Mutta ehkä ei ollut mitään parhaita vetotilanteita. Mutta niin, NHL:ssäkin nyt kaikki 8 playeriparia on nyt sitten saatu käyntiin. Ja ihan nyt viime yönä ei ollut niin kuin mielenkiintoisia tuloksia sinänsä, että Calgary voitti, Toronto voitti ja sitten
Washington voitti, niin no Washingtonin ja ton Calgaryn voitot, niin nyt saattoi niin kuin olla odotettavissa sinänsä, että ne nyt on ennakkosuosikkeja siinä omissa sarjoissaan, mutta minkä takia De Gea nyrkkeilee ton pallon tossa, en tiedä. Mut niin, se oli ehkä pieni yllätys, että Toronto voitti Bostonin, vaikka se onkin niin kuin aika tasaväkinen sarja, niin ehkä Bostoni, ainakin mitä Brad Marchand oli pelin jälkeen sanonut, niin Boston ehkä tuli siihen peliin vähän takki auki, että odotti sen pelin olevan vähän helpompaa, mitä se sitten todellisuudessa oli. Mutta tuota, joo, nyt on sitten kaikki kierrokset, nyt on kaikki ekat kierrokset pelattu ja toi toka kierros tulee olemaan niinku aika määrittelyä. Pystyykö joukkueet menemään 2-0 sarjassa johtoon? Ihan mielenkiintoista nähdä, että pystyykö ne joukkueet, joilla on vielä toinen kotipeli nyt, niin pystyykö ne nyt tasoittamaan omat sarjansa. Et ei kannattaisi niinku kahta ekaa kotipeliä kuitenkaan hävitä. Ja nyt sitten toivottavasti ei mun puolelta katkennut yhteys. Koska se olisi nyt vähän sääli, jos hävitään toinen peli Food Championsista yhteyden katkemisen takia. Kummalta meni? Ja näin. Mulla kyllä niin kuin netti toimii ja näin, mutta joo, mä nyt sitten jostain syystä menetin yhteyden IE-servereihin. Ja sit mä kuitenkin pystyn niinku yhdistämään suoraan takaisin. Okei, se tämmönen mahtava alku tälle VL:lle. Mä lopettelenkin tämän videon tähän. Mulla ei tällä kertaa sen enempää. Kiitos, kun katsoitte. Seuratkaa mua Twitterissä, linkki löytyy videon kuvauksesta. Se olisi mun puolesta ensi kertaan. Morjes!